hoitaa ja laittaa soimaan Roope Salminen koiraa. Todellakin, koska mä oon paras rap-artisti. No ei, mut mä oon Suomen kovin narsisti. Todellakin, ainakin jos uskoo niin, nettisivusto ja kuntevauva.fi. Emma Gaala. Ja Emma Gaala. Todellakin, voiks mä lisää jalluun kaataa mun kurkkuun? Kun Emma Gaala raadin mielestä mä oon ilmeisesti muuttu. Meillä on ehdokkuuksia 4 ja me saatiin jonka vitun kategoriassa selkää. Todellakin, mutta ei se mitään täällä champagne ruiskuu. Mä rakastan Antti Kuiskuu. Varusmies, sitten tätä varusmiehiä. Todellakin, ne on ihan vitun niin, jees. Mä en tiedä varusmiestyypit ei mun kavereita. Mä heilutan mun C-papereita. Mä sanon sori, mutta mulla on vapautus. Mahtaa ja taas susta vitun tos. Mutta mitäs mä sille tekee? Mä olin vaan kutsunoissa hyvä valehtelee. Seksi! Ja sitten mennään seksiin. Siitä ei oo mikään testi. Mä sanon, seksi voi olla vaarallista. Joten muistakaa, tässä on sulle lista. Kun sä harrastat sitä huvia, niin muista käyttää liukkarin kuvia. Todellakin, koska siinä on teitä alasti 2. Muuten tulee niitä tauteja asti. Shrek! Ja sitten mennään Shrekiin. Ei tarvi kommempaa Shrekin etiin. Tää ei oo mitään läppää. Todellakin, eikä saa läppää, mutta kattokaa tätä jäbää. Sitä käyttää teillekin tänään. Tää on Suomen paras näyttelijä. Ja se löytyy Shrekkinä. Kyllä menee kaikki. Tää on totta, ostakaa sitä lippua. Ja sitten osteli painotaan vittuun. Ainakin haluun nähdä, kun tät tyypit pyörii siellä virreinä. Sitten ei mitään virheitä. Mä oon täydellinen siinä vitun roolissa. Mä oon vähän vitun soosissa. Joten nyt mä alan tunnustaa jo liikaa. Mut meikää Jonjonen ja kohta Shrekkitä tsiigaa. Okei, tämmönen mainos tähän väliin. Salomi! Oh shit! Salomi makkara. Mä en voi syödä pizzaa, jos siinä ei oo salamia. Olekaan muuten vitun köyhä liimi. Mun pitäis juoda vähän vähemmän viiniä, niin kun mä aloitan tän keikkaa. Kun mä saan kaikki teidän vitun jävät salamia seikkaa. Mä keksin just uuden vitun termi. Todellakin, ja sitä sit tulee trendiin. Ja trendaa topikin Twitterissä. Mulla on salamia mun kinkelissä, koska muuten riitä vituus. Tää oli tää vasti salaisuus. Axel! Ja sitten nää Axeliin. Okei, niin. Okei. Se on Roope Salminen ja koira. Se on harrastaa jotain, missä on tyttö ja poika. Se on harrastaa jotain, missä on tyttö ja poika. Mut pyydä lupa ennen kuin sä alat sitä videoida. Ei mä en muuta mitään ketään vastaan. Mut seksuaalirikokset on paskaa. Todellakin, ja jos sä kuvaat sun munaa, niin muista pyydetään lupa. Et sä eksyminen. Mistä Suomi on kuuluisa? Mistä? No tietenkin Suomen metsistä. Mutta sä on yleisin kuolin syy. Se et sä meet peksään eksyy. Tää ei oo mitään vittu läppää. Todellakin siellä tulee karve, heiluttaa se käpälää. Niin siitä voi kaikkea homma tapahtuu. Todellakin, joten sieltä takastuu. Älä mene liian syvälle metsää. Ei se oo siellä käydä paljon miehet eikä ketkään. Ja jos sä meet sinne ja karkaat, niin muista metsässä kannattaa aina käyttää karttaa. Ja opeta rakkauteen, totta kai.